Tänään mä näytän teille, että niin miten tämä poikayhtiö tämä Vitsin tai lähes saman tämä teki tätä leikuversio. Kun ilmeisesti varmaan saan tässä synttärialhaksella se oikein versio, mutta näin. Taitaa on tää oikea taktiikka lähes, että tässä kääntää näin päin, tämän käden päällä, eikä tästä näin, mutta näin pidetään. Sitten annetaan sen kääntyä siinä näin päin. Sitten tuosta käännetään näin ja tuosta noin. Sitten samalla tavalla se laitetaan takaisin. Ja teen näin, että näin. Tällä tavalla. Elikkä kun tämä tehdään, niin samalla käännetään tämä taakse ja tähän näin. Ja sitten samalla tavalla taakse. Näin. No. Seuraavassa videossa mä varmaan kerron, miten tänne leikko-vetsi tehdään. Se vitsi saa kääntyä korkeintaan sellaisen tämän verran. Että se ei saa mennä mikään sivuille ja ylös. Pitää pysyä siinä. Katsotaan kuinka kauan mulla kestää laittaa tää nopeasti. Ota. Pels lähtenyt. No, taas pels. Mä voin. Noniin, ja sitten toisen suuntaan. Se on kovin kauaksi. Eikä näin. Tuo on se nopea taktiikka. Tällä sitten. Kestää pari minuuttia kun harjoittelee. Se niin hidas taktiikka on sellainen, niin se, että näin. Tämä on nopeutettu versio siitä tietenkin. Tänne ekana vaihteen aikana tietenkin kääntää. Se on nopeutettu. Siinä menee 2 vaihtoa pois. Kun tekee tällä tavalla. No se voi tietenkin tästä kääntää tämän sormen yli, mutta mä en nyt vaan mitenkään sillä sen linjalla. Sen siinä. Ei mistä, mutta tässä. No mäpä nyt kerron teille, että miten tän voi tehdä. No, tässä ensi videossa voisin kertoa. En nyt. Koska ei nyt jaksa purkaa samassa videossa. Jotenka ensi videossa nähdään sitten. Hei hei.